Joo, kävin tuon toisen terrierin kanssa aamulla. Tai päivähän se oli, kun lähdin. Vähän kävelin, mutta ei löytynyt mitään elukuta tuosta. Sitten tuli soitto tuossa, kun olin metässä just niin tulossa. Mäyriä ainakin on nyt yhdessä paikkaa, niin lähdetään kokeilemaan. Tästä on sinne 15 kilometriä sinne. Tää ajelee ja katsotaan. Sieltä jotakin saatas. Joku riihealun. Riihealunen kulma. Pari koiraa mukana. Tän katsomatta saanko mitään aikaiseksi. Joo, toinen supi tuli pihalle heti. Joo, sehän tuli toinenkin supi pihalle sieltä. Joo, ei tee olla täällä riihellä. Kyllä mä vielä toisella koiralla kokeilin. Vaihdoin koiran tossa. Ei oo hirveästi intoa tuolla. Kyllä se kävi tuolla alla, mutta... ei siltä mitään löyty. Varmistetaan toisella koiralla. Supin jälkeen tuossa ainakin on tullut. Ainakin tässä lähellä ne on käynyt tuolla ainakin ihan lähiaikoina. Joo. Joo, ei tulla riihen alla mitään. Mä sitten koiraa vaihtanut, kun ne tuli. Jotakin supijäläkeä tuli rantaan paino koira. Otin tuolta kiinni.